Ilmaista rahaa. Onko sellaista rahaa? On itse asiassa periaatteessa. On yksi tämmönen appi, jolla sä voit jakaa kirjaimellisesti sun nettiyhteyttä. Me helvettiin mun naamaista. Kiitos. Jolla sä voit jakaa jos voit jakaa sun nettiyhteyttä ja sit samalla kun jaat nettiyhteyttä ja jakaa joku tyyli megabit minuutissa maksimissaan, niin saat rahaa siitä tästä linkistä kirjaimellisesti. Kun tuut tää linkkiin, asennat tuon vaan se siitä vedät vaan installia nextia ja siitä asennus. Ja sitten joo mä oon asentanut jo niin approach mä en asennut. Mut joo mä voin antaa ihan honest revieviä tästä näin. Tää on kyllä oikeesti kova semmonen lisäpassiivinen massin työnteko väline semmosille, jotka ei tarvii ja jolla ei ole rahaa siis. Mäkin annan ton vaan rullata tuolla taustalla tuolla ja mä oon tuolla ihan kivasti kuitenkin tullut. 35 € tässä näin. Mut joo niin tosiaan tosta kun klikkaa niin se lataa se ja sanot sen niin sit se just ensimmäiseksi tänne näin. Ja täältä löytyy sit semmonen login-paneeli, mistä sä voit kirjata sisään, niin laitat siihen, muistat siihen kopioida tän. Laitat siihen kuponkikoodikohtaan. Siihen laitat tässä kohtaa, mistä tulee olemaan login tai create account. Laitat sen kuponkikohtaan ton huutomerkin kanssa ton koodin. Joo, saat 3 € näin, niinku meitsikin sai 6 € 3 €. Nyt muistaa ottaa IP-osoitteet pois. Noin. Aha. Hihi. Niin. Tossakin on meitsi 3 €. Kato kun mut pyydettiin tää kun pitkästä aikaa tunnet ennen. Mut hyvin täällä on net on kyllä. Mä en oo pitkäänkään käyttänyt tätä kun täällä ei saanut niin hyvin mut tää niinku tuo rullannut 4 tunnin päästä se 24 tuntia 50 senttiä on tullut tosta ne on niinku kirjaimellisesti Hillanderi eli 50 senttiä per päivä on semmonen keskiarvo, että 2 päivässä saa about €. Ei todellakaan paha. Sitten tässä kun lisät siihen vielä sen, että 50 sentin minimi on tässä. Ja huomasit, että tässä on 20 € tämmönen nostoreikaava pyllystä. Niin täällä on erikseen tämmönen lompakko, mistä sä voit siirtää, että voi vaihtaa vaikka oikeat rahaksi. Ja vaikka pankkikortti, vittu Google Paykin pystyy, ei vai mikä olikaan, niin pystyy jopa laittamaan tää, että sä oot maksaa näillä. Mut anyways, niin 50 sentin rajoituksella saat nostettu suoraan tästä ja täällä. Sä saat jopa tehty tehtäviä esimerkiksi, että katot joku tuttu YouTube-videon tässä näin, laikkaat siitä ja sen jälkeen that's it, saat 1 sentin. Ja tommosia noita meitsikin on tehnyt niinku noita aika paljon. 50 senttiä päivällä eli 10 päivät, niin 5 €. Ei todellakaan paha, kyllä et sä tee mitään. Tosiaan se vaan on sun tietokoneella tälleen näin, että sä voit painaa sitä vaan on täällä. Virustorjunta ja kaikki sun muut on mullakin täällä ihan päällä ja sun muut. Että ei oo mitään vitu viruksia eikä oo mitään pyramidi-huijaus. Näin vaiskaan. Mut joo tosiaan niin 3 € saa katsoa tosta meitsin linkistä alkurahaa ja ei muuta kuin ilmasta rahaa tienaamaan vaan.